Espoossa tapahtuu monenlaisia. Asiat muuttuvat, osa haluaa, että ne ei muutu. Tietyistä arvoista tietenkin pidettävä kiinni, mutta kauneusihanteet ja muut on muuttuvia asioita, ne on konstruktioita ja sen aikaisia uskomuksia, kunnes tulee uusia näkemyksiä tai uutta tietoa, mikä tuntuu paremmalta ja on oikeasti parempi. Mutta Espoon pitää olla jatkossakin mahdollisuuksien kaupunki. Ei pelkästään sille, että Tapiola, Westendi, Saunalahti, Espoon keskus, Järvenperä, Karakallio sun muut, vaan kokonaisuutena. Ja Espoo tarvitsee kokonaispolitiikkaa, jotta se voi olla mahdollisuuksien kaupunki. Täällä on monia ihmisiä ja monia tarpeita, mitä pitää ottaa huomioon. Ja tärkeimpänä tällä hetkellä on asukastyytyväisyyden lisääminen, talouden kuntoonlaitto, sote ja koulutus ja ennen kaikkea turvallisuus. Nämä takaavat sen, että Espoo oikeasti on mahdollisuuksien kaupunki, ei mikään muu. Kokonaispolitiikka on se meidän tie parempaa tulevaisuuteen ja se on se, mitä mä haluan edustaa. Mun nimi on Mikko Luomala, olen väitöskirjan tekijänä Vaasan yliopistolla ja mulla on muutamia tieteellisiä julkaisuja. Ja myöskin poliittisesti asioissa on tehtävä asioita sen eteen, että Espoo on kokonaisuutena mahdollisuuksien kaupunki kokonaispolitiikan avulla.